Petri Kaijansinkko, tänään kevään ensimmäiset ulkoreenit. Millä miettein? No mukavaa päästä tietenkin ulos. Kenttä on hyvässä kunnossa ja kelikin on ihan kohtuullisen mukava ja parempaa on vielä luvattu tässä lämpöisempiä kelejä tulevalle viikolle. Kyllä tästä nyt vaan tätä on varmasti kaivattu vaikka tuossa harjoitusleirillä oltiinkin Espanjassa, niin on se kiva päästä kotimaassakin ulos. Miten se Espanjan leiri sujuu joukkueelta? Erittäin tyytyväinen siihen mitä tehtiin siellä, että tehtiin 7 erittäin tasapainosta ja täyspainosta hyvää lajiharjoitusta ja pari fysiikkaa siihen vielä oheen nopeusharjoituksia. Kaikki meni hyvin ja ne on tosi tyytyväinen. Tässä on reilu kuukausi aikaa sarja-avaukseen. Miten joukkue käyttää tämän ajan? No, harjoitellaan tietenkin asioita kuntoon kohti sarja-avausta ja pelataan. Tavoitteena on päästä pelaamaan 4 kertaa harjoituspeliä, kerran Kankaanpäätä vastaan, 2 kertaa Vimpeliä vastaan ja kerran Kouvolaa vastaan. Ja hiotaan asioita ja pysytään terveenä. Kiitos.